Nyt on Neito Kaiselta aivan pakko kysyä, että oletteko te tämän Vuokatti Ski-tiimin likkoja? Joo. Kertoisitteko te Ike Sedälle, kun mua niin hirvittävän paljon kiinnostaa, että kiristääkö tollaset hiihtoasut kuinka paljon? No kyllä nämä vähän. Miten toi materiaali, niin hengittääkö se ollenkaan? Joo, kyllähän tää. Mutta että hikikin tulee. Joo. Niin että hikisiä tyttöjä. Ei, mutta ihan tosissaan, niin se on päivän selvä asia, että jos teillä olisi kortit heittää ikäsedälle, niin mä voisin kysellä tästä hiihtämisestä vielä vähän lisää. Joo, kyllä löytyy. Niin, jes. Kiitoksia. Ugh.